Moi, mun nimi on Tuppuraisen Markku, kutsutaan Kureksi. Mulla oli lapsena paljon unelmia, haaveita, toiveita. En silloin tajunnut, että pienet väärät valinnat voi johtaa elämässä tilanteeseen, jota tänä päivänä kutsutaan syrjäytymiseksi. Mä olisin halunnut elämässä, että kaikki menee hyvin, mutta 15-vuotiaana, kun äiti kuoli, en tullut toimeen isäpuolen kanssa ja muutin kadulle asumaan ja katu otti hyvin nopeasti otteen mun elämästä. Kadulla on kadun tavat ja kadulla on kadun lait ja kadun tavoilla mä jouduin näihin taloihin ja ennen 25 ikävuotta olin 7 vuotta vankilassa, karannut useista vankiloista, olin vaikea vanki, monia ongelmia oli näissä eristysselleissä, lukemattomia öitä ja mietin, että tätä mun elämä oli. Ja niiden tilanteiden keskellä rupesin kaipaamaan jotakin parempaa, kaipaamaan jotakin aidompaa. Halusin, että mun elämä voisi muuttua, mutta en tiennyt oikein keinoa siihen. Silloin vankilaan tuli nuorten ryhmä, rippikoulunuoria, ja yksi nuori jäi erityisesti mieleen, semmoinen vaaleatukkainen 15-vuotias tyttö, joka kertoi, mitä hänelle oli rippikoulussa tapahtunut. Hän oli tullut uskoon. Ja kun mä katsoin tuota tyttöä, niin hänellä oli sellainen aitous, sellainen rohkeus ja sellainen erikoinen tapa seisoo ihmisten edessä vakaumuksessa kanssa, mitä minä olen nähnyt pitkiin aikoihin. Kun katsoin hänen silmiään, niin sieltä loisti todellinen puhtaus. Se puhtaus, mitä mä olin kaivannut jo vuosikausia. Vankilassa mun elämä muuttuu. Ei ainoastaan mun, vaan 30 muunkin vangin ja kymmenkunta henkilökunnasta tuli uskoon. Niiden tilanteiden keskellä mä olin Suomen ensimmäisiä vankeja, jotka kävi peruskoulua vankilassa. Sain opetella uutta elämää ja elämän periaatteita. Niiden tilanteiden keskellä myöskin olin kirjeenvaihdossa tytön kanssa, josta myöhemmin tuli mun vaimoni. Mä sain nähdä ja todeta, että jokainen meistä tarvii jonkun ystävän rinnalleen. Kun vapauduin vankilasta, tulin siviiliin. Onneksi oli seurakunta, joka otti mut ikään kuin työkuvioihin ja pääsin sellaiseen työhön, joka on mulle todella tärkeää. Olen tehnyt työtä nuorten parissa, olen tehnyt työtä kouluissa, olen tehnyt työtä vankiloissa. Olen tehnyt erilaisten nuorten kanssa työtä ainoastaan sen takia, että haluaisi sitä kukaan eikä kenenkään tarvitse omassa elämässään tehdä samoja virheitä. Sen takia muuten tehtiin se Kakola-ohjelmakin, josta monet ehkä saattaa muistaa Fluki ja monia näitä nuoria, joiden elämä oli harhateillä. Sen takia tehtiin Kure-kirja, että olisi mahdollisuus ymmärtää ja nähdä, että aina on mahdollisuus muutokseen. Tämän päivän sana ei ole se, että elämässä voi epäonnistua, vaan tämän päivän sana on se, että jokaisen teidän elämään on kätketty paljon potentiaalia ja sinä voit onnistua. Niin sydämestä kuin vaan pysty, niin mä sanon sulle, älä tuhlaa jotakin niin kallisarvosta kuin elämä. Mä muistan ikäni, kun sairaanhoitaja sanoi mulle sairaalassa silloin vankila-aikaan, kun oli viiltänyt kurku auki, että miksi nuori kaveri tuhlaat jotakin noin kallisarvosta kuin elämä. Sen takia haluan sanoa, tämä kirja on sanoma siitä, että elämässä voi tehdä vääriä valintoja, mutta elämä voi muuttua. Ota kiinni tästä avaimesta, jonka sulle tänään annan.